Rask painaa niska kyyryssä, vielä töitä. Tuppurainen nyt riistää kiekon. Teemu Ramstedt, Ramstedt tulee maalille! Ei, mikä kikka! No joo! Tulihan siinä yritettyä pikku kikkaa, ja se menee tällä kertaa perille. Mikä suoritus Teemu Ramstedtilta! 2-0! Tasavajalla! Nyt oli kyllä sitten kylmänviileä ratkaisu. On siellä jotain muutakin tehty kuin kilpapyörää sotkettu. Herranen aika,